Tässä videossa näytetään, miten otat Secure Manager-hallintaportaalin helposti käyttöösi. Kun olet hankkinut ensimmäisen SSL-sertifikaattisi, Telia lähettää sähköpostiisi aktivointilinkin. Klikkaa siis linkkiä. Tarkista, että tietosi ovat oikein ja hyväksy klikkaamalla Accept-painiketta. Valitse seuraavaksi mieleisesi salasana. Jotta Secure Manager-hallintaportaalin käyttäminen olisi mahdollisimman turvallista, pitää nettiselaimeesi asentaa vielä client-varmenne. Klikkaa nyt latauspainiketta. Kun client-varmenne on latautunut, avaa se ja hyväksy. Vahvista vielä muutokset omalla salasanallasi ja poistu palvelusta. Siirry seuraavaksi Telian kumppaneiden PartnerGate-sivustolle ja valitse vasemmasta yläkulmasta Secure Manager-hallintaportaali. Valitse selaimellesi client-varmenne ja klikkaile itsesi sisään. Lue vielä lopuksi käyttöehdot. Kun hyväksyt ne, pääset Secure Manager-hallintaportaaliin. Hallintaportaalin avulla voit luoda varmenteita, perua tarpeettomia varmenteita, uusia olemassa olevia varmenteita ja hallita niiden käyttöoikeuksia. Uuden sertifikaatin luominen onnistuu klikkaamalla vasemmalla olevasta päävalikosta kohtaa Server Certificates ja sen jälkeen Create New Server Certificates. Seuraavaksi avautuvassa näkyvässä voit hankkia uuden sertifikaatin hallitsemallesi sivustolle. Sertifikaattipyyntösivun ylimmissä kentissä näet hyväksytyt sivustot ja organisaatiot. Tarkista, että kaikki on kunnossa ja klikkaa Jatka. Valitse seuraavaksi haluamasi SSL-sertifikaatin tyyppi ja voimassaoloaika. Kopioi palvelimella luomasi CSR-pyyntö sille tarkoitettuun Server Certificate Request-kenttään. Kirjoita alimpaan kenttään sivuston ylläpidon sähköpostiosoite. Lähetämme siihen muistutusviestin, kun sertifikaatti on vanhenemassa. Tarkista taas, että kaikki syöttämäsi tiedot ovat oikein ja paina Jatka. Uusi varmenteesi on nyt luotu. Kopioi ja asenna se vielä palvelimellesi. Tarkista asentamisen jälkeen, että sivustosi verkko-osoitteen viereen on ilmestynyt toimivasta SSL-sertifikaatista kertova vihreä lukko.